Tämähän on taivallettu jo tänne Pajalan nurkille, joo. Malmitien remontti on täällä tässä. Tuossa, mistä kääntyi tuonne kaivokselle tuo tie tuonne Kaunisvaaraan päin tai tuonne tuohon autiosilta, niin. Siitä eteenpäin tämä on revitty aaki tämä tie. Onkohan tämä mahtaa olla, onkohan se viimeinen pätkä jo, mikä on korjaamattava? Onko siinä vielä, en muista enää. Onko siinä enää pätkiä, mitä ei ole laitettu? Ne nyt laittaa tätä ja leventää. Tässä tuossa menee vanha laite ja tuolla tulee sitten uusi laite. Leveneekö se niinku 6 metristä 8 metriin? Miten se oli tämä tie silloin? Joskus lukki vuosia sitten juttua, niin se levennee kuitenkin tämä tie. Täällä yksi malmijuna tulloo vasta tyhjä. Tuskin niillä palluu kuormaa. Teräviä kantteja ja sitten on välillä on kallio mursketta tuossa, niin toi oikein raakasta menee. Eipä tässä oo kiirettä. Tukit sahalle ja havukuorma keräällä tuolta sahan ympäristöstä ja lasetella tehtaalla. Semmonen oli niinkö seema tälle päivälle. Jokohan tämä pysyis tämmösenä kovana tallattuna polokuna. Ei tarvitsi tuota jarrutella ja kiihotella tässä. En muistakaan milloin, se on varmaan 2 viikkoa ainakin aikaa, kun tässä tyhjänä minä olen viimeksi tainnut tästä mennä, vaan sillä ei ole hirveitä pätkiä vielä auki. Mahtaa sitä kolmatta jo viikkoa olla. Oi. Meneekö hyssäkästi, menneekö on? Samanpainoiset niput on kaikki kyyissä. Niin. Meneekö sukkasilla on menne? 43,6 miinus se virhemarginaali, niin se on tasan 42 tonnia painaa kärry. Meni niin kuin pitikin. Vaakailuhommat. Täällä niillä on välivarasto. Jokunen rumpuputki on vielä kaivettavana. Varmaan 100 rumpuputkea oli tuossa. Niin no tässähän on vielä joo. Korjaamatonta pätkää tämä. Minä en oikein tiedä mikä se on ideana. Tässäkö tämähin väliin, niin tuo mistä ne nyt korjaa tuolta taempaan, niin minkä ohi aion, niin se on itse asiassa ollut paremmassa kunnossa kuin mitä tämä pätkä nyt tässä on. Niin en ymmärrä miksi ne tekee. Sitten kun ne tuolla aikaisemmin tekivät tuolla Junosuona ja Anttiksen seuvussa näitä korjauksia, niin vanhaa tietä oli vähän matkaa ja sitten oli auottu se tie. Eikö sitä pysty niinkö järjestyksessä tekee. Tämä on ihan hirveässä kunnossa tämä tieto. Niin tästä tämä pätkä ja nyt on seuraava suora, se on hyvä ja tullaan tuohon, mikä on lentokentällehän minä otun Pajalan lentokentälle. Tuo suora on hyvä ja sen jälkeen taas alkaa huonompi ja sitten ne on taas siitä aukoneet sitten. Mennään tuosta lentokentän ohi jonkun matkaan, niin sieltä on taas sitten auottu tuota monta kilometriä sitä tietä.
No vetikään ne pinnan, eikö ne pinnan taas sinne vettä, joo. Ne viimeksi vetivät kerroksia sinne, asfalttikerroksia jo. Siellähän piti tosiaan liikennevalloissa seisotte näyttää. Ei oo Pajalan kentällä konetta nyt. Oli siellä joku yksityiskone näkyy seisoo. Mä en tiedä mikään kulukia se oli tuota. Jonkun matkaa tuli sieltä metaasta asfalttitietä. Tuossa juoksekissa sitten se voi harmaa tuota. Olisiko se varistojota ollut, niin tuota laina-auto, se oli loonepiili siinä lukikonepellissä ja joku kuvio oli siinä ja kun se tuli, niin se tie niin kuin kaarsi näin. Samalla oli kuin tässä suunnassa. No suunnilleen samanlainen kurva kuin tämä. Minä tulin näin, niin se tuli niin kuin nyt tuolta mutkan takkaan näkyviin. Ja nyt koukkasi ihan koko pitkän matkan, niin koko matkan tuli minun, tai niin kuin kokonaan minun puolelle. Ei mulla piti saatana äkkijarru, hypätä jarrulle ja räpsyttelin pitkiä valoja, niin se puikkasi sitten tuonne omalle kaistalle, että meinasiko se vettä unneen vai mikä lie ollut, mitä lie touhunut. Se ihan niin kuin kun se tuli sieltä kurvista, niin se vaan ja minun kaistaa myöten. Heti kun se oli kokonaan kaistalla, minä räpsytin valoja ja hyppäsin jarrulle, niin se saman tien puikkasi toiselle kaistalle ja jatkoi matkaa sitten. Ja no kerkesin minä siihen tuota, no ei tietenkään nyt videolle kehtaa kansainvälisiä käsimerkkejä laittaa, kun ei tarvi näyttää, mutta kyllä varmasti näki, jos sillä vaan silmät oli auki. Mitä sormea näytettiin tuulilasista. Kyllä piti seuraavalle pysäkille minä vetäisin siihen ja kävin kahtamassa minä, että ei ole puita tuota valunut tai nipun ylälaijat on liikkunut. Sen verran minä polokasin jarrua, vaan ei ollut onneksi lähtenyt valumaan puita. Täällähän on uusi pinta. Näin paljon se levenee tämä tie tässä. Se näkee. Näkee tuota vallaa hyvin. Voi kauhea, täällä on hyvä paana. Tarkku laijat entrata ja siistiä nuo ojanpenkat. Passaa se ajan malamia tuonne junnaan, Svappavaara. Jos sattuu, että junarataa kestää, että se juna liikkuu. On tuo vissiin nyt jonkun viikon taas kulkenut se juna. Kovasti sitä näkyy aina Facebookissa tulee niitä SVT ja mitä niitä kaikkea Norpotten kuriiria ja mitä niitä on niitä lehtiä, mitä tulee seurattua niitä pohjoisen lehtiä, niin toto aika usein on siis tuota keskustelua siitä tuplaraiteistamisesta, että tuota. Siihen saadaan toinen rata tuota rinnalle. Ei kuin yksi raitteinen, kuin täällä on saatana valtava hyppy. Ui, vähän se humpsat. Ei se näin päin haittaa mitään, kun mennään niin kuin poispäin tuosta. Vai noita kohti ei tohi oikein aija, kun niistä koskaan. Joskus on loivi, ettei oikein tiedäkään, että siinä on tuo tuo kerroksen pää on vastassa, niin ja joskus sitten semmonen pystyseinärampi tuossa, että tuntuu, että etuakseli jääpi matkasta, kun siihen ajaa 20 puutta. Siinä on, se on nyt niinku kolmatta kerrosta vetivät tuu. Siinä on jo kaksi kerrosta on tuota vajetty asfalttia tuu. Nehän on, jos siellä on asfaltin kanssa touhuajia, niin
kirjoittaa kommentteihin, että minkälaisia on, onko niissä tuota materiaalieroja. Onhan siinä varmaan kivi on eri kokoista tuossa, mutta onko siinä sitten niitä aineita, bitumia sun muuta, mitä siihen laitetaan, niin onko niissä sitten eroja, kun se kerran kerroksittain on tehdään, vai tehdäänkö se sen takia, että se saadaan polettua? Että onko se aina sama, joka kerros samanlaista vai mutta se aina kerroksittain veetään, että se saadaan niin tiiviiksi. Eihän se tietenkään tuommoinen asfaltti, jos se veet 30 senttiä kerralla tuohon, niin saattaa olla kova homma saada se visuuksi. Ei muista koskaan velipojaltakaan kysyä, se on asfalttihommissa on. Koskaan muista kysyä nyt. Perkeleen meni keumat nukkuun. No varmaan siksi alkaa haakututtamaan, en nyt niin on. Semmonen kevyt olo. Ei niinkö tunnu yhtä. Käätkin tuntuu niin kevältä. Vois luulla, että on joku muu päivä kuin perjantai. Onko ollut perkele pitkä viikko kyllä? Siis tuntunut pitkältä, eihän sen pitempi ole kuin normaalistikaan, mutta tuota. Ollut semmoista lepakkaa koko viikko. Kyllä se nyt rauhoittuu, vaan minä tämänkin osaan kipattua. Sitten ei tarvitse tukkien kanssa ajaa kiliippa. Osa autosta, niin ne ei ole muuta ajanutkaan kuin tukkia koko viikon, ketkä täällä pystyy tuota autossa yöpymään. Näillä nurkilla, sahojen nurkilla täällä asustelee, niin ne on tukiajohommissa on. Olisiko te itsekin voinut tietenkin jää auton yöksi tai pariksikin. Kyllähän se on kesäkelissä, niin mielellään ei. Ja se ei autossa asuminen niin on ihmisen homma. Se yö se menee, jos on pakko. Tai yhden yön nyt on niin kuin vapaaehtoisesti. Täällä on eri asia, jos lähtee tuonne reissuhommiin tosiaan. Että siitä saapii niin kuin korvauksin niin sitä autosta asumisessa. Niin. Eli toisin sanoen päivärahan, niin silloinhan se on mennyt. On magia paana puotella menee. Tämä on ollut tässä, muistaakseni joo tässä se mennyt jokin lähe. Tässähän oli kauheita reikiä tuolla aikaisemmalla suoralla kannassa. Ei sehän nyt keväällä, niin sehän purkaussa se tie. Nehän monta kertaa viikossa korjasivat sitä. Ja nyt käli rikon aikaista tietä. Sehän räjähti aivan se asfaltti. Siltähän alkoi savi tulla läpi siltä tien rungosta paikoin. Onhan se selvä, kun 90 tonnin autoja kulkee. Montako reissua ne vuorokaudessa tuonne kerkeä ajaa per auto, jos sitä 20 autoakin vaikka ajaa. Niin, mennään siitä. Yhden 100 kertaa ainakin niin 90 tonnin kampet tästä. Siis vuorokaudessa. Niin. Kyllä ne jossain vaiheessa antautuu. Mutta eikö se on niin tuolla, se tulee sitten vanha uusi tie alkaa tuolla. Taisi tuossa, missä se nyt muuttuu niin vaaleammaksi tuo asfaltti, niin se taisi olla ensimmäisiä pätkiä tuota, mitä ne laittoi silloin, kun minä tulin tähän ajamaan. On siinä perkele väriä tuossa, mahtaa siinä olla joku hyppy vissiin.
Onko? Oo. Oh god. Tuonne pääsee niin haittaa, että Malmi-autoihin meni, niin juuri huomannut edes, että siinä on pykälä, kun se putti täältä vauhtia menemään tuu. Joo, tämä on tosiaan, niin tämä oli ihan, kylläpä se taisi se ensimmäinen kesä, kun ajoin silloin täällä, niin tätä pätkää taisivat silloin laittaa. Tästä on se pokkulani hävinnyt. Minnehän se katosi? Siinä oli semmonen pyöräalusta. Oliko se 90 pokkulani, kun se oli? Se oli meikälä nuoruudessa. Niin ei sitä kuin muuta kaivinkoneita koskaan nähnyt kuin pokkulani, kun se kävi tuota... Tää oli lopputalavesta, niin kävi aina paskatunkio siirtämässä meillä... kotona, niin tuota... Jos oli, en minä muista, tilattiinko se niinkö ihan vartavasti, vaan oliko se, että jos sillä oli jotain muuta hommaa siinä meidän huudeilla, niin se kävi se urakoitsijani siirtämässä paskatunkion kauemmas navetasta, ja että sopii uutta tuota pärjää kessään asti. Niin. Sillä oli pokkulaini 125, kun se oli se pokkulaini. Sehän oli niin minun lapsuuden kaivinkone. Ei ollut mitään muuta kaivinkonetta, ei ollut olemassaankaan kuin pokkolaini. Kun niitä lelukaivinkoneita, kun hiekkalaatikolla oli, niin se oli pokkolainiksi sanottiin. Sitten kun näki jonkun muun värisen keltaisen koneen, niin hyiko on ruma. Hyiko on ruman värinen kone. Tai saa minusta maansiirtokoneen merkistä kyllä hyvän keskustelun aikaan tuolla sosiaalisessa mediassa. Niin ei tarvitse pitkään jonkun videon linkitä, missä joku iso Volvon kaivinkone tai pyöräkone touhua jotain. Niin silloin heti on katin miehet kirjoittamassa, että onpa ihme, että kestää tuommoista tehdä. Katti on kyllä niin rumaa kone, mitä on. Hytässä istunut ja ulkonäkö ja se väritys, niin se on niin hirveän näköinen, että niin se on jo niin kuin ensimmäinen peruste, että minkä takia ei niin kuin, en laita itselle kattia. Ja sitten ne, mitä millä on katteilla ajanut, niin on niin saatana onnettomia. Se sisusta se ei meikänä sen niin kuin silmän passa, ei yhtään. Katin sukkia hittässä, katepillari sukkia, työsukkia hittässä ostin, niin niilläkään ei tehnyt mitään. Puristi niin perkeleesti nelikosta semmoset pitkävartiset. No nyt on nämä mustat tai mitkä mulla on nämä nelikkasukat. Nämä ei ollut katiin, mutta semmosia harmaita ostin sitten. Näitä nelikkasukkia, ne oli katin tekstillä näkyy oleva. Niitä en ole vielä kokeillutkaan. Pitääkö ne on? Maasiirtovehkeessä minä olen niin Volvon kannalla, vaan siihenpä se jäävi se meikäläisen Volvon fanitus. Niillä kuitenkin touhunut silloin kun maanrakennushommissa olin. Niin kaikki oli Volvo. Ockermanit oli ensimmäiset kaivikonneet, millä on ajanut. Ja Volvon pyöräkonneet ja dumperit. Niin silloinhan se on paras. Vai niitä vaan tuolla missä paljon pitää tehdä
vaihteen vaihtamista, niin kuin just siellä sahha oli, että kun purkukoneetta ajaa ja tuommoista, niin ei niitä vaan katepillareita siellä näe. Kyllä ne vain Volvoja on siellä. Sehän kertoo sitten jotta siitä, että jokuhan siinä on katissa huonoa, että niitä ei ole tuolla. En saatana kyllä muista, että olisin katin pyöräkoneita nähnyt tänne. Esimerkiksi Ruotsissa niin saha. Voin kyllä sanoa päänni pistää pantiksi, että en ole nähnyt. Liippereitä ja Volvoja on nähnyt. Mitään muuta en ole. Murskahommissa ne vissiin katinvehkeitä on paljon, mutta kyllähän siellä on paljonhan siellä on Volvoja, mitä näkyy tuota. Näkyy kuvia ja videoita jostain murskatyönmaalta sosiaalisessa mediassa, niin kyllä Volvon vehkeitäkin on paljon. En tiedä sitten. Ah, se on katti tehty enemmän tuommoiseen louhintahommaan kuin tämmösiä näin, missä liikutaan paljon. Semmotti. Ehkä te minä puotattelen tuohon sahalle pallatinkkiin näitä vehkeitä vähän. Niin. Katollaan.
Just try.
siinä mä menin tuota puhelimessa höpöttäessä. Hyvä keräilyvideo olisi tuota tullut, kun olisi höpötellä. Oli niin tulenpalavat tuota keskustelut tuossa. Joo, eli kyllä nyt niinku haarojaa tässä tyhjentelee. 6 tukkia sinne joutuu vähän leipomaan. Ees taas ja taas ees. Pitää vielä joku koira nostaa tuohon autoon. Joku kourallinen tuohon autto. Mitä mulla pitää tehdä tuosta? No. Jaa, eikö minä, sehän minä hajoin monen kertaan niitä hiermoja, jos minä nyt alan. Vielä maahan laittamaan ja sitten takaisin kyytiin nostamaan ja taas tuolla pitää erikseen vielä yhden kerran niitä sitten. Minä taidan nyt vaan nostaa tuota nuotusta tuohon auton päälle ja mulla pitää käydä sitten muita eriä tuolta vielä hakemassa, niin panee niistä täytteen tuohon auton sitten. Auton täytteen niistä sitten. Oho. Siitäpä aletaan rätkimään kyytti. Pitää viiä tuota sahalle vielä pikkutukkia siinä on. Mitä siinä on? Oho. Oliko ne puolta nippua tuossa mutkassa? Niin. Ne viiä finaaliin asti. Sitten kato, oh. Perkele, minä nyt tyhjää levitin nuo kettingit tuonne. Ah, no. Tää nostaa yli. Tämä nostaa melkein nyt muistin aikana, kun oikaa. Muistan vielä, ne muuten on jäänyt tuonne maahan ja sitten ne on paarumin alle jää. Noin. Kyllä taitaa tulla melko lämmin päin. Menneekö tämä tämmösen? Tämmösen näen tänne. Sä lupasit lopulle 30 tänne. Mä lähdettävän kylälle päivystämään, että sinne joku tytär kävelee toppi päällä. Tää riittää tälle vuodelle. No, nehän oli 4 katapuita, kun ei luistanut ollenkaan. Vaikka oli noin virheiden kolokkausyritys. Tuossa on takaa tyvisiä ja valaamina otetaanpa nuotusta. Tää vielä saattaa tulla ihan tuohon sahalle asti, niin ihan täys kuorma melkein. Ei hirveetä jää vaijaksi. On mulla edes hytti ylhäällä koko
hytti oli perkele puoli metriä alla. Minä ihmettelin, että miten se on tuo kärryn on korkealla tuossa, että eikä se pitäisi olla tuota. Kun ei näe takaa laittaa tuosta nipusta, mutta kun se normaalisti kyllä näkyy. Ei katso sitä näkyy, kun hyttäkään on ylhäällä. Näettekö alako niin? Nipun etulaita nousi pystyyn niin kuin penkkikoneella lastatessa. Ei näe takareuna, että onko se hyvin. Yhtä surkea näkyy väessyys. On sen verran rasakata karttuja, että näistä ei kyllä saa. Ei mitään paino. Kokkelin nyt panna tuota kokkelin, kun minähän laitan. En minä kokkelin, kun minä laitan tuu. Tukijalkapalakkiin taas ton kaveran. Joku sanoo, että kun sanooko se sitten oikeasti, että hyvä kuvakulma vai mikä se on. On se vähän erilainen. Mutta pikkutukkeja heillä on lastasiva. Jää pikkusen, kun etunippu on vähän vaikea, kun se niin lähelle tulee tuohon. Niin sitä ei oikein saa sitä nipun yläreuna. Ja... tuota pinoa niin sammaan tuota vilimmin. No. Tuo jäi joku semmonen ihme. Harakan pesää. Pitääkö tuo siistiä tuosta? Tuo ei oo niinkö... ei juuri mitenkään tuossa nuo puut. No nyt se vähän paraa. Se pitäis kyllä melko voimakkaata takatyviä saada tuu. Tuossahan niitä on. Päällimmäis. Otetaanpa nuo tuosta. Ei oo niin perkele haarapuu tuo iso jyti. No niin, ja nyt meni maahankin tosta. Tuo ei oikein nyt jäänyt hyvin tuo haarapuu tuu. Mä voin kokkelemassa upoksi. Noin. Nyt se alkaa olla sitä luokkaa, että se saattais mennä siltojen alita. No, sehän pompo. Kumipallo, ne on luokses pompot. Sehän puoli nippua on, kyllä nyt ihan täyskuorma tullut. Oho, taas kyyti tullut. Tänään pitää kyllä nosturi voijalla erityisen hyvin, kun tuota on niin mahdota ajettu hiekkateitä myötä. Näkyy tuossa videossakin, minkälainen pöly on tuossa mehtätiellä ajaa. Mitähän mulla oli vauhtia siinä? Olisiko kymppi ollut?
kymppiä ollut, niin ei peilistä kärryä näin. Nousseetu. Pölytusta. Mä tuon nostamalla tänne, ei jäänyt alakalkkoa. Tuli niin huonosti otettua kiinni, niin jäänyt alakalkko lokkaamaan. Mutta mä en enää otetta tasaa kolokattua, vaan tämähän meni aika kivuuttomasti. Älähän menee sitten. Järjestykseen vähän, että ei resolta. Kanavan teepajankin laita oikein päälle töihin, kun pitää yrittää kuitenkin jonkunnäköinen kuorma tehdä, että nämä menee heti kahtoon, että mikä tämmöinen resuaja onko tulee jonkun heinäkuorman kanssa tehtaalle. Joka paikasta narisee tämä kampen nyt. Nosturipukki nitisee ja natisee. Huomi nitisee ja natisee. Tuntuu niin kuin lähöön eellä tässä. Koko meininki. Mene ihan parma muualle. Tuota 5 senttiä taimaa. Ja siellä on joku töröttää tuo. Joku pätkä töröitti siihen. Ei töröitä en. Tää töröittää, mutta minä se. Eikö se on nyt taas sillä reunassa? Menikö se sinne reunaan? Ei nähnyt nää ninnannun. Maastoa lähti noin paljon matkaa. Siinä ne kulukkeuttu. Ja kun mulla pitää yrittää saada tähän tasaista laveria, että minä saan ne perkeleen pikkutumit vielä sopimaan tuo. Vähän panemaan tuo tuonne alemmaksi. Näitä käännellä, että se vähän tulee tasalleen. Noin ikkästi.
toi on liian iso tuo. Ihan vaan sillä, että se tuota konemiehellä on helpompi ottaa tuota. Helpompi ottaa siitä ne päältä, kunhan minä välipuut siihen vielä laittelen. Ja välipuut on laadittava, että ne. No, no. Nosturi saapi jää kippuun päin, kun koura saapi jää nivuun päin. Siinä on mehtakonekin ajanut, että on puomi pystyssä. Kaa se menee puuautollakin. No siellähän on joku törsettää tuolla. Törsettää tuolla, joo. Muistaskohan tuo ottaa pois tuon. Nossa pakkohan sen muistaa. Kyllä vain, kyllä vain. Tässä on keretty jo taivaltaa taas. Menin sillä se kuorman kerruun homma, niin sitten puhelimessa höpöteltiin on loppuaika. Niin, ei tullut hirveästi kuvattua, joo. Joo, vaan kaikki justiinsa tuli, kaikki mahtoi justiinsa kyytit. Piti vähän järjestellä uudestaan vaan sitä kuormaa. Ja piti laittaa sieltä kärryn keolta nostaa auto täytti niitä havuja ja sitten kärryn keolalle laittanut pikkutukit ja ne kuusi tukit, niin nämä sekaisin laito siihen ne samman nippun kaikki ja sitten laitoin sen tukkimittauksena sisälle, tai mittasin tukkimittauksena niin sisälle, niin se menee sitten oikein, kun ne lajittelusta menee, niin tulee niille kuusillekin sitten tuo kuution määrät. Kameramitalla, jos mä olisin laittanut, niin minähän olisin laittanut vain tuota, kun minä mäntytukilla kirjaa sisään, niin ne olisi mennyt mäntytukit mitattu mäntytukit, tai pikkutukit pikkutukkeina ja sitten kuusethan ei oo, niitähän ei oo näkynyt kuusia niinkö missään, että niitä on ajettu tuota lajitteluun. Se piti tehdä nui sitten. Semmosta. Niin sitten kävin toiselta sahalta hakemassa raakitukkia, kun siellä pikkutukkisahalla ei ollut raakitukkia, ja sitten yksi hankintaerä, mikä oli siinä sahaa, pikkutukkisahan vieressä, niin sitä ei enää ollut. Ja oli vissiin isännät tikku polttopuksit tehnyt, kun siellä ei enää näkynyt niitä. Niin. Ajeli sitten sen iso tukkisahalle, niin siitä otin, sitten menin sinne pihalle. Siellä oli, kun se on tapahtu sinne ajoon, niin se oli se piha aivan tukossa. Mistä reiästä näytti, ettei pääse sinne tukkikentälle. No pääsin minä sitten sieltä, mistä hakeautot ajia. Niin sieltä ajion, pääsin sieltä kulettimenpä sitten pyöräyttämään ne kentälle. No siellä oli sitten parkkia kannettu siihen pihalle. Se on niin ihan talven aikaisia niitä parkkikasoja, niin oli niitä levittänyt siihen asfaltin päälle, että sullaa jääkamit sieltä seasta pois. Se oli se piha täynnä sitä jäätä ja parkkia, niin eihän ne päässyt lastaamaan ne isompina on vierejä. Niin. No sitten se tuli konemies siihen, että ota suoraan sieltä lokerosta ne raakitukit, että ei tarvi hällä koneella kantaa sulle lähelle, niin mä ajattelin, no, samaahan se mistä minä ne otan, minä vaan saan jostain niitä. Niin minä nostelin sitten sieltä lokerosta suoraan kyytin.
No ei se ole ihan semmoinen kunnon kourallinen, kun olisi ollut, niin se olisi täysnippu ollut sitten. Painoahan näistä ei kuitenkaan ole saanut, vaikka olisi saanutkin sen kourallisen. On vaan kuitenkin kotiinpäin kuorma. Kello alkaa olla jo 20 yli yhden. Mitäs oli kello, kun minä siellä saakkasin sillä metässä silloin niitä? Sehän oli jotta 9 korvillahan se oli. Onhan tässä nyt joku tovi mennyt kuitenkin. Suottapi olla ettei tänä päivänä ainakaan kehtaa alkaa pesemään. Pitää sunnuntaina käydä. Sunnuntaina käydä huuhtelevassa. Sehän tulee kellon kierto jo täytteen, kun minä olen hallilla, niin kyllä siinä on jo yhdelle päivälle. Yhdelle päivälle, joo. On nyt on semmonen. Paarumisulattelukeli kyllä minä oon. Vakkari päällä 80 ajanut, että ei tuota rattaat sulla alle. 28 on ollut tuossa oikeastaan koko matka. Niin. Ei kehtää huivistella, tyhjää niitä polttaa tuohon tien pintaan noita rattaita. Ja sen enempänsä mitä ne jo pallaa, niin tuota. Minä joskus silloin varmaan 10, eikö Oulussa, onko minä Oulussa? No tuonna siitä, siitä ei ole 15 vuotta aikaa kohta. Niin, se oli joku rengastutkimus oli tuota tehty. Olikohan se tuo, mikä se on se, mikä vinnotuksia tekee tuo, alkoiko se D-llä tuo? Mikähän se oli? Merkelekö se on se pinnottamon nimi? Iso nimimerkki se on tuo. No, oli mikä oli. No, kyllä se varmaan tulee mieleen. Nää tietenkin tekee niitä tutkimuksia noista rattaista, niin oliko se sillä, että jos 90 ajetaan, niin se rengas alkoi kulumaan 50% niin kuin enempi, mitä se kuluu 80 nopeudella. Ei se 80, niin se on ihan miljardisosa millejä, mitä se kuluu tietenkään, kun se miettii, kun se niin kuin, miten se nyt sanoo. Paljonko se nyt kestää satana on niin vetorengas parikin esimerkiksi. Ajetaan niitä toista 100 000, niin ennen kuin ne vaihdetaan, niin. Ei ne kuitenkaan ole siinä kuitenkin sitä pintaa, mutta mietipä. Jos 100 000 kilometriä on nollasta kun lähdetään, niin noin paljon on pinta ja 100 000 on sitten tuon verran, että siitä on 10-12 milliä vaikka lähtenyt, niin ei se hirveetä kulu niin kuin tuossa, kun esimerkiksi puoli tuntia pyörii tuon rengan sisään. Ihan mitätön se määrä sillä on. Siis määränä, mitä sitä kumia lähtee sitä renkaasta irti, niin jos se 40-50% on vaikka se lisäys siihen, niin on se selvä ero tietenkin niitä aikansa laukottaa, niin nopeamminhan ne kuluu. Ne on tietenkin sen aikaisia rattaita ollut. 15 on ne kehittynyt. Kumimateriaali varmaan 15 vuodessa vaikka pinnotettuja on. Mutta se oli tosiaan pinnotusfirma se oli tehnyt sen. Sen tutkimuksen. Se oli joku englanninkielinen autolehti oli. Siinä oli sitä tarinaa.
mikä piru se oli se pinnotta. Tai siis tekee pintoja. Ei ollut possi, kun se oli tuo... Possin pinnat, kun se oli tuo... Oi, ärsyttää, kun sen tiedän. Se on kielen päällä vaan. Tuo... No, olkoon. Vaan sen vuoden kuitenkin oli tehty tutkimus. Totta kai ne tutkii niitä, tietää tehdä oikeanlaista kumisevokset. Jumalaton tuuli on vaan, näillä aukeilla tuntuu ottaa niinku konttiautoon tuo tuuli kiinni. On kyllä mukava ilma, kun nyt 25 on lämmintä. Minä kuseilla kävin tuossa vähän aikaa sitten, niin pysäin P-paikalle, niin oli oikein semmoiset ulkomaan meiningit. Lämmin kostea tuuli, mikä sen paremmin. On sitä pikkusen turistia liikenteessä. Satana Jällivaaraa kohti, niin tuolla niin pitkiä autoletkoja tuli Turetanin kaappi keulilla ja sitten 10-15 autoa perässä. On matkailuautoja ja vaunuja on kyllä ollut liikenteessä tänä päivänä. Näkee, että ihmisillä loma alkaa. Näin se viikolla on kyllä miten ne mennään nämä päivät. Nyt on 28. päivä jo. Nää ihmisillä alkaa niin ensi viikosta niin heinäkuun lomaa varmaan alkaakin jo maanantaina. Lähteneet reissun päälle heti. Katsotaan, joko Kamlunge kämpingille on tullut tuota, tai ei se kämppikin vissiin ole, kun se on tuota... Eikö onko se kämppinki, onko se vaan sitten semmonen, että se on... Ei se semmonen paikka, että siihen nui vaan ajetaan ja leiriytään niin yöksi, että ne on, se on ihan niinku kausiparkkina tuossa nuo... Ne vaunut, että ne jättää talven yli tuota, syksyllä vievyt vaunut sitä pois, ja ne jättää sitten, kun niillä pihalla on niitä vaunun viereen tehneet tuota kyllästetystä puusta tuota terassa, ja ne talven yli jättää siihen, ja niin ne taas kevyvällä haallaa tuota toukokuun aikana, niin siihen ilmestyy tuota vaunuja. Tämä se on vissiin rauhoitettu kalahommilta, kun tässä ei kettä ole. Joo, tässä ei niinku kylttejä eikä mitään. On siinä tietysti, no vessatilat ja pesutilat sun muut. Siinä on tosiaan noita lavereita on, niin, vai ei siihen ole tullut vielä kaikki vaunut. Eiköhän nuo ole vähän niinku nimikkopaikkoja sitten. En ole kyllä kahtonut sitten, että onko ne tuota... No terassit tuossa, että onko ne kaikki samanlaisia, että onko se sitten, että siihen on niinku kuka omistaa tuon paikan, että se on tehnyt niinku samanlaiset terassit siihen, että sen pystyt ihan kukaan vain niinku vuokraamaan sen. En sitä hoksannut kahtoa kyllä, että enkä nytkään hoksannut kahtoa, että onko ne samannäköisiä patiot siinä. On kyllä jännä, että se ei ollut tää puolillaan oli. Se on normaalisti on kyllä, viime kesänä niin se oli ihan täynnä. Ja silloin korona-aika kun oli, niin se oli heti alkukesästä jo ammuttu täytteen tuolla. Mihinkään kun et saanut muualle mennä kuin omissa ollossa olla, niin ne... Nuo varmaan oli kultaakin kalliimpia tuommoiset lomanviettopaikat, mihin saat vaunun työntää oleskella siinä. Rouva pikkurilli pystyssä punkkua tai valkkaria siinä vettää isäntä purkin suusta Norlandskulttia ja huutelee naapuri pariskunnalle siihen. Joo, ruovat 2 metrin turvaetäisyyksille.
Kato, siinä on kaveripiru tuossa ikkunalla. Se sarvet lepattaa vaan. On se kyllä käsittämätöntä, että miten se jaksaa pittattua. Mistä kuin pitkä sahaltahan se on tietysti lähtenyt matka. Yksi käveli tuolla silloin.